'cause it's over. Yeah. Ja meikäläinen tosiaan, ja tervetuloa uuden Skywars-videon pariin. Pelaillaan Hypixelissä, yksin pelaillaan tällä kertaa. Ja mulla on todella mielenkiintoista ilmoitusluontoista asiaa. Eli jos et ole addannut meikäläistä Snapchatissa, linkki löytyy, tai nimi löytyy deskistä, ja se on nyt tässä. Ja siis jotain hauskaa ilmoitusluontoista asiaa tosiaan oli meikäläisellä tänään ilmoitettavissa. Ja se on semmoista, että mennään tein Discord-serveriin. Jei, tulkaa juttelemaan mulle Discordissa. Linkki löytyy tosiaan deskistä ja se on mun mielestä koko ajan toimiva se linkki. Jos ei se toimi, niin ilmoittakaa tuolla, mikä tää on. Ilmoittakaa kommenteissa, niin mä korjaan asian. Ja sitten siitä pienet clean upit. Joo, nätti oli. Nätti oli. Ei, mä voisin aloita kengät sieltä. Sitten heitän ne pois, ne turhita varoita, power 3 ja power 1, otetaan power 3 mieluummin. Pois, niin vedetään Firestone se naamaa nyt tästä. Ja mennään midikseen päin. Äkkiä. Mä en nyt kovin montaa peliä tähän videoon pelaa, mutta... Olikohan sillä joku killaura? No ihan ehkä vähän vaikutti siltä. Putosko se? Ding. Kompo! Yes, yeah. Good fight. Huhhuh. Hei. Oh my god, se oli oikeesti hyvä fight. Missäköhän tää viimeinen on? Nyt saattaa olla kulussa lähellä. Hyvinkin lähellä. Hetkinen, onkohan se jossain täällä ylhäällä? Hetkinen, se on tossa. Tossa olet! GG. Häh? Ai se ei ollut viimeinen siellä. Miten se ei ollut muka viimeinen? Missä tää on vieläkin porukkaa vai? Häh? Ihan mahtava peli muuten ollut tähän mennessä. Nyt ei vaan kuolla tälle viimeiselle. Okei, nyt tyhjennetään kyllä vähän inventoria. Mistä viimeinen on? I'll just have refueled. Löytyköhän täällä Pearlay edelleen? Mä en oo pitkä aikaa tosiaan pelannut. Onkohan täällä edelleen Pearlay? No, nyt. Jos on, niin nyt tää ainakaan tullut. Ainakaan tarpeeksi ajoissa. Taas tämmönen pyromaan. Fairessu. Nassuun ja... Menoks. Ei! Yes! Oh my god! Se oli niin lähellä, että mä olisin pudonnut just. GG! Nähdään seuraavassa matsissa. Ciao ja tervetuloa toisen matsin pariin. Eli siis, tää on viimeinen matsi tälle videolle ihan vaan sen takia, koska mä teen tässä vähän lyhyemmän sitä varten, että mä pääsen kuvaa seuraavaa videota huomiselle päivälle valmiiksi. Tai seuraavalle päivälle siis valmiiksi, koska mä menen tosiaan sinne leirille, niin mä en oo kotona kuvaamassa teille videoita. Joten, mä kuvaan pari videoa valmiiksi, sit me voidaan jutella Discordissa niin paljon kuin lystää. Aika pitkälti. Eli ihmiset saa tulla juttelemaan Discordissa, saa jutella toisillensa, saa addailla Discordissa, jos kiinnostaa, koska mä addään takaisin kaikki, ketkä laittaa requestin vaan tulille. Oh god.
Oh god, jes mä tapasin. Okei, toi oli tosi, tosi sketchi toi to. Tai ei sketchi, mut niinku huono mun osalta, siis toi tappelu. En osaa siis tapella. Osu! Tapa itse saatana lehmän paska. Okei, en oo suolainen siis tosiaan. Miten niin suolainen etsi taas? Mut joo, mulle ihan sama kuoleks mä vai häviks mä vai voitaks mä vai mitä tapahtuu, niin mä laitan tän siihen videoon, koska nyt on kaikki asiat selitetty, mitä tarvitsee, yms. Ja mä en kyllä ajatellut kuolla, joten tapa itses. Tai minä tapan sen. Ei vitsi, se oli lähellä. GG, no niin. Se oli semmonen matsi, se oli vähän turha ehkä. Mennään vielä yhteen peliin tästä suoraan. Mä en lopeta tätä videon suoraan tähän. Mut siis, mitä mun piti selittää oli se, että Discordiin tosiaan pääsee juttelemaan. Ja mä ajattelin, että mä voisin livestriimaa YouTubeen puhelimelta tosiaan siis sieltä leiriltä kavereiden kanssa tehdä vitsi vaikka mitä. Saa ehdotella mitä tehdä yms. Ja siis joo, meillä on kitara siellä, me laulaskellaan ja soitellaan ja kaikkea turhaa rakkaa. Ja se tulee olla hauskaa. Mut hei, ilmoittakaa jos kiinnostaa toi livestriimi tai sitten myöskin se se Discord-serveri, jos sä et oo... Joo, eli tosiaan, nyt sori tosta pienestä mutesta, mutta siis tosiaan muistakaa Joonas sinne Discord-serverille, koska mä haluan ainakin jutella teille mahdollisimman paljon. Heppa. Kiitti. Ei tarvinnut ite laittaa tuota ensimmäistä putkiin. Ei tarvinnut kurotella. Mut hei, nyt on PR, tuli tosta yhdestä kakasta, kun se putos. Hei. 4.20. Leisit. Aha. Mä en tiedä kuka legittäjätkaan. GG. Okei, anyway. Me nähdään sitten huomisen videossa. Sori tästä pienestä ilmoitusvideosta taas. Se olisi ihan sitten ciao.